hevosikin on myös siinä. Eihän helpompi tässä. Tää nyt olisi kuolemaa vaan. Haluatko puhua englantia oikeesti tähän? Ei, puhu vaan. We can't speak English. Yes. Oman kään luvun puhuttu. Ja sieltä Nina on möykky. Paljon on tässä nyt? Yli 40, aika kivasti. Tehki tätä vähän väsymään. Vitutta. Vitutta. Vittu, hävettää olla tässä jo 5 vuotta. No, elää nyt. Kyllä se siitä. Mä en istu minäkin tässä. Meillä ei oo hyviä selostajia, eikä hyviä englannin kielen taitoisia, eikä... Meillä ei oo mitään! Näin kyllä liian kovasti tahtoo englantia. Niin. We can't do English! Kielestä tänne. I got the rain of white. Tää on nyt hiljainen hetki tässä. Joo. Liian paha teksti tulee, kun pitäis englantia miettiä. Liian vaikeeta. Mutta sieltä yritettiin jotain superia. Kelmiä kyllä tommoista ihan helpolla syö. While standing, you want to switch, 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 switch. Oi, oi, oi. Ja sehän riitti. Sauna kävi ja 95. Se oli hyvä vuosi Kalliassa. Isämmö se oli sitä aikaa, kun Kalli oli Kallija. On siellä viimeinen. Siis katson näitä lukemia. Aha, Arthurikin on ilmestynyt tänne. Totta kai. Touch. Aja. Läpi yön, siis katon sitä. Jaa, ei ihan riitä tuo kompo, mutta mitä? Se oli jotain hieno. Ai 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 ai. Ja nilkoille ja... Dead Fististä lenti väärään suuntaan tuo edellys sinne hassusta. 1-0 Kelmille. Jahas, tuplakingi. Jakit vaan pöytään. Nyt lolkarra laukkee housuihinsa. Onko lolkarra kattomassa? On. Ainakin olin tuolla listassa. Wild Rivers Death Feasting. Nyt. Pum pam pum. Mitä se teet, Jere? Mitä se zoomaa? Jere, katsikaa mun mainostolla. Vitsi. Hyvä englanti, se puhuttuu. Nee. Juu. Sitä itsensä. Nu ska vi prata svenska här. Det kommer Ninas ultrakicka. Det är så smooth och där happened.
Ei, se oli ruotsi. Petro on tarkka. Supertompot peilaantuu ja sieltä syvänteessä katsotaan. Jättispeilari kompot ja arvat. Tagiheitto. Demomania kasvoja ja Linon minnytys jatkuu. Sieltä ISV. Titta tätä ISV. Jättebra. Wow. That's it. On trukkener jättesäkken. Joo. Ei, miksi ei jäs värri. Wow. Ui, hieno. Trukki jällär äpö, ei tahalla säkkä. Oi, se koskee ja tietysti naamarit siitä. Koskee ja koskee. Aika vaikee tästä enää nousta trukkimiehen. Ai ja kaikki breikataan. Superkelmi tietää kaiken ja tekee kaiken trukki oikein vielä siellä. Trukki on ongelmissa. Trukki on ongelma nuori. Oi, kassele. Noin, sieltä. Spämmin vaan. Ai ai. Trukin rakkaan säkkeen kohtaan ei riittänyt. Oi oi. Esa istee. Lampi Esa. Kyllä. Mikä? Onko tuo Esan kaveri?